Okei, sunnuntaina kävi semmoinen peruskeissi, että päivän touhunnut siinä rattorilla ja viimeistä kauhakuormallista mursketta tarkoitus lähteä viemään tuonne yhden tallin eteen ja sit siinä huomaa, että rengas on tyhjentynyt. No kiirehän loppui siihen, harmitus tietenkin kovaa ja no siinä sitten tietenkin onni onnettomuudessa oli se, että se oli päivän viimeinen kuorma, eikä päivä ensimmäinen, olisi se voinut olla niinkin päin. Ja tunkkaus, kone ilmaa, rengas irti ja siihen se sitten silloin sunnuntaina jäikin, että tänään on nyt tarkoitus sitten koittaa saada rengas sisäkumi paikattua ja sitten laitettua takaisin sinne paikalleen ja rengas tuohon omalle kohtaan takaisin töihin, niin saa raktorin sitten taas ajoon. Ja tämähän ei prosessina sinänsä monimutkainen ole. Tämä on niin kuin polkupyörän renkaan vaihto, mutta ainut mikä sitä tekee vähän haastavampaa on tämä, että kaikki on inasen verran jäykempää. Ja nyt siihen apuvälineenä niin tietenkin rengasraudat pitää olla pikkusen isommat kuin polkupyörähommissa. Ja sitten tuommoinen isän rakentama renkaan vanteilta poisto kautta vanteille laitto laite, eli siinä on tommonen vipu varsi ja sitten tuolla tommonen lätkä, jolla pystyy painamaan tuon vanteelta tuon reunan, kun tässäkin oli niin, että mä sain olla raudoilla hyvin ton toisen puolen nostettua, kun se oli jo valmiiksi tältä vanteesta irronnut, kun se oli siihen päälle se raktorin paino tullut, mutta toisella puolella se oli niin kiinni, että sitä ei niinku esimerkiksi omalla painolla, kun yritti pomppia, niin saanut sitä irti, mutta sitten tolla vivulla sen sai sitten irrotettu, eli sitten sen täältä sai sen sisäkumin sitten välistä pois, kun tämä oli tää vanne irti tuosta renkaasta. Eli sisäkumi tuossa ja mä siitä äsken jo paikansin reijän, tai itse asiassa silloin sunnuntaina paikansin sen reijän ja kävi hankkimassa sitten paikkausvermettä ja nekään ei sen kummempia paikkausvermeitä ole kuin mitä polkupyörässäkään, mutta nekin on vähän isompia sitten. Sitten täytyy tietenkin vielä katsoa, että varmistua, että siinä sisäkumissa ei ole, nyt kun se kerran on pihalla, niin katsoa, että siinä ei ole muita reikiä. Että upottaa se ämpäri esimerkiksi ja katsoa, että ilmakuplia ei tule ja paikata, jos siinä useampi on. Ja ennen kuin pistää sen takaisin tuonne sisälle, kun todennäköisesti mä oon ajanut siis naulaan ja naula on sen puhkassut, niin sitten tuo tai ulkokumi käy läpi, että siellä ei ole katto niin ulkopuolelta, että siellä ei näe mitään naulan kantoja vastaavia, sisäpuolelta sitten kanssa käyvä se läpi, että siellä ei ole mitään piikkejä, ettei sitten laita turhaan tuota sisäkumia puhkeamaan sinne taas uudestaan. Okei, eli vähän painetta sisäkumia. Tuossa näkyy on se reikä, mikä tähän on tullut, mistä se ilma pakenee. Ja sitä nyt ruvetaan sitten paikkaamaan ensimmäiseksi. Eli ensin hiotaan sitä vähän karheammaksi sitä kohtaa koko sen paikan alueelta, että se paremmin tarraa siihenkin. Riittävän leveältä. Sitten pannaan liimaa. Ja tässä tuli tämmönen kumilätkä, millä sitä voi levittää. Ja riittävä, että se on varmasti sen paikan kokoon. Ja sit sen annetaan kuivua tuo liima 5 minuuttia. Juu, meinaspa jää kuvaamatta. Eli sitten laitetaan paikka kohdalle ja pikistellään se siihen kunnolla kiinni. Sittenhän tosta lähtee vielä toi päällä ollut muovi pois, noin. Siihen jää kaunis arpi.
Sitten pitää käydä tosiaan läpi vielä tuo rengas. Ja tuolta sisärenkaasta mä löysin, tai ulkorenkaasta, niin yhden kohan, missä oli tuota semmonen selkeä paikka. Nyt tuo täytyy imuroida sitten vielä tuo sisältä, kun tänne on tippunut vähän roskaa, niin katsotaan, löytäisinkö mä. No, mäpä kaivan tuolta valoon ja kuvataan se ihan erikseen. No niin, tervetuloa tänne renkaan sisälle. Tuolla, jos saadaan kohistettua kuva. Sehän ei tietenkään nyt näy. No sieltä se näkyy. Eli tuolla sisäpuolella. Tuo mä olettaisin, että on se kohta, mistä se jokin, oletettavasti naula, on tullut sisälle. Mitä piikkiä siitä ei niinku löytynyt. Mä kävin läpi sekä kädellä että sitten silmällä tuon sisäpuolelta ja katoin läpi tämän ulkorenkaankin. Niin, täällä on tullut tietenkin. Sinänsä se on ihme, että se on nyt vasta, kun mä oon kuitenkin useamman vuoden tuolla rymytellyt noita. Niin kuin nyt varmaan ne, ketkä maatiloilla on viettänyt aikaa, niin kaikenlaista tuolta metsästä. Kaikkea sinne on aikanaan päätynyt tuonne metsään. Ja niitä nyt sitten on koittanut sieltä saada useamman sukupolven ryönät tuotuu pois. Niin siinä jonkin verran menee rengasta ja aikaa. Mutta tosiaan ulkopuolelta ei välttämättä näe oikein mitään. Ei siitäkään kohtaa, missä se on se. Niin siinä on pieni semmoinen viilto vaan. Ja se on mennyt vielä tuosta paksuimmasta kohdasta käynyt vaan siellä. Et todennäköisesti on ollut joku lauta, missä on ollut naula, mutta yleensä ne jää kyllä renkaaseen kiinni ja sen sitten näkee, että nyt on käynyt köpelösti ja voi vaan toivoa, että se ei ole mennyt läpi asti, mutta nyt tosiaan tältä keikalta ei ollut semmoista havaintoa. Eipä mitään, mä tsiikaan ton sisäkumin vielä, että siinä ei varmasti muita reikiä ole ja sitten nyt niin tää on sen verran siisti se kunnossa tää vanne, että mä en tätä niinku kokonaan ota pois ja tee mitään maalausoperaatiota sille, vaan mä koitan saada nyt tän takaisin ajoon tämän vehkeen, että kohta vetään sitten vähän vanne rasvaa tuohon, kun ruvetaan yrittää sitä paikalle. No niin, sisäkumi on katsottu läpi ja ulkokumi katsottu läpi. Alkaa pikkuhiljaa tämä uudelleen yhdistämisvaihe. Ja nyt niin sitä ennen tämmöistä pientä pikkutuhmaa reunan rasvailua, niin tämmöistä rengaspastaa, se on tämmöistä tähmää. Niin sitä tänne panteeseen silleen reilusti, että se on molemmille osapuolille huomattavasti vähemmällä huudolla selviää, kun pistää kunnolla rasvaa reunalle. Ja erityisesti tolle puolelle, mikä tuolla toisella puolella on, minkä täytyy lumpsahtaa sitten tuo vanteen päälle, niin sinne tuota pastaa vaan kunnolla livautteleepi, niin kyllä se sinne sitten lumpsahtaa. Okay, sitten alkaa ulkokumin laitto paikalle ja todennäköisesti en pystytään kuvaamaan, kun tää kännykkä sekoilee jotakin. Et se on kyllä ihme juttu, kun vaikka ostaa USB-verteet ja kaikki, niin tietokoneet ja kännykät ja kaikki, niin sitten aina on jotakin ATK-murhetta niiden kanssa. Ja nyt ruvetaan laittamaan tätä reunaa paikalle toista reunasta lähtien ja tällä on tarkoitus sitten koittaa saada painetta tuonne, että se toi reuna menisi lähemmäs tuota vanteen pohjaa, niin silloin se olisi pitempi täältä päin. Katsotaan. Se on nyt sinne jo vähän lähtenyt niin kuin menemään paikalleen. En tiedä, näkyykö sieltä mitään muuta kuin mun persaus. Tietenkin aina kaikki hommat on hyvä tehdä itekseen, niin ei ainakaan päästä liian helpolla. Sitten se on tietenkin vaara se, että rikkoo tuon sisäkumin. Elikkä mä oon tuon sisäkumin aina laittanut niinku
semmosena puolivelttona tuonne sisälle, että se... Olis siellä vähän niinku vasteja. Nyt taitaa käydä niin, että tuo piru karkaa tuolta tuo venttiili, ja sehän on tuota aika inhottava tilanne. Koitetaan pelastaa se. No niin, siinä kävi kuitenkin, että jäi toi kliimaksi nyt teiltä näkemättä. Tää puhelin pätkäsi justiin kesken sen, ja tuo venttiilin sain pelastettua nokkapihdeillä, ja sitten vaan viimeinen painallus tuota rengasta sinne, niin se lupsahti paikalle. Ja nyt mä laitan siihen pikkusen ilmaa, pomputtelen sitä vähän se, että jos siinä on jäänyt jotain mykkyrää sinne sisäkumiin, niin se niinku löytää paikkansa sieltä, ja sitten pistän siihen ne paineet, ja sen jälkeenhän se on vaan raktori alla ja kova ajo. Okei, niin siellä on nyt ilmaa jonkin verran, ja sitten vaan. Tietenkin aina voima lähtee jaloista ja lantioista. Tai lantiosta, yksihän niitä ihminen vaan. No muutama pomppu, että se hakee siihen paikkaansa, ja sen jälkeen renkaa sen paineet. Mäpä katon vielä tuolta, että paljonko se nyt olikaan. Jeppis ohjekirjan mukaan niin 280 kilopaskalia, mikä on 2,8 paaria 10-16 sille renkaalle. Pistetään sellaista. Se on siis maksimikuorma 30 kilometriä tunnissa vauhille semmoset paineet. Mä en muista, minkä mä laitoin tuon eturenkaan sen viimeksi, mutta semmoset paineet on ohjekirjan mukaan. Tosiaan 30 kilsaa tunnissa ja maksimikuormalla. No niin, tällä oli niin mahdoton kiire tällä renkaalla tähän takas töihin, että täällä oli jo 5 pulttia paikallaan, tai mutteria, kun saavuin paikalle. Viimeinen tuohon kiinni, ja momenteista en tiedä yhtään. Netistä kun luin, niin oli ohje, että metrin varrella ja siihen tuota vääntöön, että pitää olla kunnolla kiinni. Mut mä laitan vähän kuparitahnaa ja vedän kiinni silleen soppelisti. Selvä. Tämäpä taisi onnistua. Sittenhän se selviää jonkin ajan kuluttua, että tyhjeneekö se vai ei. Kiitos seurasta.